ja ikäs ja seuras ja sit sukset. Jarno 35-39 sarjasta, ei tarkkaa ikää. Pörmäs laalom ja nyt on alla tämmöset rossarin 189 pitkät ja kääntösarja 30. Ensimmäinen lasku, katsotaan lähtee. Huomatkaa kuitenkin hienot superkeen sauvat. Yeah! Noniin. 270. All right. Mä näin ennen teitä, että te ootte tämmönen ryhmärämpi. Huijaa! Wuhu! Aina etuinen. Aina. Anna sille ainakin minuutti aikaa. Noniin. Let's go. Mä oon Juha-Pekka Rautoa, Peuramaa Slalom, ja nyt on testattavana Rossignol 27 kääntösäteiset suurpuettelusukset. Katsotaan miten kääntyy. No niin, ei muuta kuin menoksi. Lasit silmille. Joo. Ja Riku rääkäsy alkuun. Anna mennä. Tuntuu aika hauskalta suksilta. Lujaa kulkee, luistoa riittää. Joo.